ja rupeaa vilahtemähän susta antero vipusen. Vatsasta varova kevään nahti panti sen povessa. Sanoi vanha väinä möinen noisi antero vipunen. Avas susi suuremmaksi leuka pielesi levitä. Pääsisin maahasta maalle koti hiini kulkemahan. Vipunen itse tuon sanoiksi virkki. Manttalen syönyt, manttaa juonut, tuhannut tuhat lukuja. Manten vielä konsa syönyt, kun söin vanhan väinämöisen. Hyvin laituutua sitten paremmin kuin paloa. Sitä antero vipunen irvisti geniänsä. Avaisuussa suuremmaksi leuka pielensä levitti. Sen povesta luiskahtaa viipojen susta, kaksahtaa viikan kahalle. Kuin on kultainen orava, tahi nätä kultarinta. Läksi sitä astumahan, tuli Seppon sappajahan. Sanoi Seppo ilmarinen, joko sait sanoja kulla. Luolen pilotte hia, miten laitaa lasketahan. Perinpä hyppätetyksi, kokkaput kohotetuksi. Meno syntyi veistämättä, laiva lastuun ottamatta.